3XX ilman lukkoa ja toinen helma puuttuu. Vaan se yhdelläkin. Lähteekö laittaa päälle, niin vielä paremmin. Joo, kyllähän se näin menee. No sama kuin naisten hameessa, että nyt helma on hyvä, mutta ilman helmaa on vielä parempi. Ja palaa. Me saadaan lengässä lämpimäksi paikalleen. Kattokaa tuota savun määrää. Saadaanpa savua yhdelläkin lappuilijoja. Eikä ole kuulua. Jos on kyllä, että on aivan kaikkea, miksi on kauempaa.
on tuo reikäs, niin on se sama kuski, että lopetan jo. En mä kestä enää. Kättä ilmaa, se lähti kartuli näyttää, että nyt palaa. Oho, nyt ei enää kauan kävet kestää. Räjäytetäänkö siellä? Kauheit savu. Ei näy nyt ikinä. Meidän lapsia säkyttelemme muualle. Ja alas, katsotaan puhutaanko tänä vuonna autoja. Mystisen taulin. Kuopiosta Kuopion putkimiehiä, elikkä mystisen tuumin miehiä. Siellä on Jaahessa kuitenkin tänä vuonna pojilla kyydissä. Eikä ole tässä tälläkään kyydissä mitkään sippinettä lanteet aivan, kun valtuvaan tuli kunnon lanteen. Katsokaa savuja! Ja tällä kertaa auto on palamatta toistaiseksi ainakin. Jos eväin on Trabantin ja Jauhun sammutin, niin mä lähden heti kohta otan kattokaa nyt ne palaa siellä. Kuulevan vaan ja hyvin laittaa rajoitinta vasten. Pystyisi tallin pojiltahan on ollut odotettavissa vastaavan laitteen suorituksia. Ja pojat ei koskaan pettänyt näissä asioissa, kun tullaan autotaaniin. Tätä ei jätä kolmosen kautta nelosen puhaltimella edes siihen. Kahdella rinkalla todella komeasti katsotaan savun määrää. Aika lähellä menee hiekkaan, mutta hyvin se menee silti. Mulla kestää vehkeet kuusi vuodelta nipusteina. Aina vaan. Mukavampaa katsottavaa. Kalustua on tasautuu menemään. Täällä vasemmalla puolella. Joo, kyllä siinä nyt saattaa joku poika kysyä useita. Pistoa autossa. Ei muuta kuin kättä ilmaan. Pystyisi tallipojan hoitaa taas. Aika huolella. Siellä on yksi tonni puikoissa. Manu Peinonen. Pystyisi talli pieniä lähtöä. Nyt alkoi palataan rengas. Kolmosessa korissa se 7-8. Mörkö ei petä ikinä. Ei tälläkään kertaa. Joo, nyt on mörkö palannut Luumilaaksosta. Se on täällä tänään. Antakaa aplodeja. Yeah.
hyvä katsoa, mikä määrä sanoo. Aaskan ei myrkytä pettymystä. Sano Kuopiomies toiselle Kuopiomiehelle. Anna lisää sille, mitä se kaipaa. Pyrre Muistolle pistä menemään nyt esitonni, hä? Pyrre Muistolle yhden kertaa yhdistää. Tässä on jotain, mille oikeasti on.